Tervetuloa Siilifolkkiin Siilinjärvelle. Siilifolk on kansanperinteen, kansan taiteen, kansan musiikin ja tanssin tapahtuma tulevan kesän heinäkuussa. Kesällä 2011 järjestetty Siilifolk osoitti, että kansantaidetta laajasti esittelevälle festivaalille on maakunnassamme tilaus. Siilifolkin tarkoitus on tuoda pohjoissavolaista kansanperinnettä tutuksi. Siilifolkin 2012 ohjelmasisällön lähtökohtana on ollut ottaa huomioon kaikenikäiset ihmiset, maakunnallinen osaaminen, eri taiteenalojen yhdistäminen sekä yleisön osallistumisen helppous ja viihtyvyys. Yleisöllä on lupa odottaa eeppistä tarinankerrontaa, laulua, musiikkia sekä hilpeän viihdyttävää meininkiä eri esiintyjien ja ryhmien esittämänä. Vuoden 2012 tähtiesiintyjiä ovat muun muassa Juha Tapio, Kirsi Rissanen, Kaukolasipartio, Tanhurentut, Tapio Salomaa. Festivaali on kokonaan alkoholiton, joten se soveltuu hyvin koko perheelle. Tutustukaa Siilifolkin web-sivuihin siilifolk.com. Tervetuloa!